Kaikille täällä, minä olen superpelaaja ja tässä minun vieressäni istuu tämä T-hipittäjä, mikä nyt tässä tällä hetkellä pelaa. Tässä, niin. Ja pelaamme nyt tätä Minecraftia ja mikäs tämä serverin nimi on? eu.moinblacks.com. Me pelataan Survival Gamesia XD. Okay. Kuvaksä? Ei vitsi, toi on pukeutunut. Jaha. Se on pukeutunut geiksi. Gayman. Gayman. Ei tonne ei olis pitänyt lähteä. Ei tonne. Ja tämä on tämä osa 1. Osa perse. Ai minkälaista kielenkäyttöä. Olkoon. Sissisti en tiima. Avuttomat tiima. Avuttomat tiima. Täällä pitäisi olla chest. Uhkarohkea. Oli liiankin. Ai. No nyt tarvitses pikaruokaa. No niin, me sinne chestin luo ja haistaa tuota kalaa. Vittu. No niin. Ja nyt pelaillaan vähän Malaisiassa. Maleessia. Ruokaa kiitos, me sushini. Aha. Jätti mut raha. Nice. Mikäs siinä oli? Hieno perse mylly. Sieltä tulee myllärin parhaat tuotteet. Mennäänpäs katsomaan sitä lähempää. Mitäköhän sen sisältä löytyy? Paskaa. Siltähän se näyttää. Ei ollut mitään chestissä. Mulla kävi huono onni vittu. Mulla kävi huono onni tällä kertaa. No huhhuh. Tuli pimeä kiva. Mitä? Ei saa tuijottaa liian kauan Minecraft-tyyppää, muuten ne hermostuvat. Pelataanko uusi? Akku on vähissä. Niin Paskat. Ei.
15%. 15% riittää vähäksi aikaa. Missä se laturi on? En mä vielä. Tehdään tää video 6-minuuttiseksi. Joo. Seuraavaksi varmaan pelataan. Tai sopiks, että mä pelaan seuraavalla kerralla? Ei kun. Pelataanko Skylanderia vai mitä? Pelataan. Ei, pelataan Mario Partya. Tik, tik, tiit, tiit. Ding, ding. No niin. Pakoilijan veljet Nähdään lähti taas tonne. seuraavassa jaksossa. Ei Tää loppuu. vielä. Mitä? Ei lopu nyt. Okei, sitten vielä minuutti. Ei vaan silloin kun tää erä loppuu tai mutta. Kuinka kauan se kestää? Ei varmaan kauan. Okei. Kiitti. Mikä ton tyypin nimi on? Vakoilu. Vakoilijan veljet. Huh? Ai. Mitäs hemmettiä? Ok, kiitti. Onks toi joku se puolulainen? Oh. Sillä on aivan miekka. Tapas toi tyyppi ja pöllissä siitä. Vaaleanpunaista. Nyt se kuitenkin tapas. Sä tapoitte mun puolulaisessa vai? Ei vitsi, toi oli läppä. Hirveä läppä. Kun se katsoo tämän videon, se tekee mieli hakat mut varmaan. Jos se näkee tämän video, se varmaan hakkaa. Miten se voi hakat mut, kun se ei varmaan helvetti tunne mua? Niin, mut Minecraft. Ai! Mikä toi nyt oli? Se oli kipeä. Se oli six shot. Älä nyt kuole siinä vetää. Tolla hemmetin kuvan laadulla pitää sit pärjätä. Ei voi mitään. Joo, kyllä tällä varmaan pärjätään. Sieltä tuli kaveri. No kyllä tää kuvalaatu ihan tarpeeksi hyvä, mutta ei mikään maailman paras. No, ei todellakaan. Mennään sen jahtiin. Toi jätkä. Siellä taitaa olla joku. Kyllä tää on selviytymispeli. Puolemia 14. Tai kuolleita. And loose anus. Jos tässä kuolee, niin ei pysty syntyä enää uudelleen. Ei pysty.
Tää on semmoinen oikein survio. Selvä. Eläviä on niinku 12 vielä. Siellä. Ai. Ja nyt kimppu. Leipää naamariin. Joo, mä haluun ton kimppuun oikeesti. Missä se on? Tuolla. Nyt haluat tappaa hänet. Olet nyt hyvin murhaavaisella päällä. Creepy Donut. Onko sen nimi semmoinen? Oh. Eikö sä huomannut? En huomaa. Vihdoinkin pääsen suhun käsiksi. Ei se huomaa. Tosin mitä vaan. Huomas se mut. No, mutta se näytti ihan, kun se ei huomaa. Hengissä olevia on enää 11 ja kuolleita 15. Lavin. Tää on vaivalla tehty paikka. Varmasti. Sitten joku tulee kuitenkin sun taakse. Trallausta. Siis mitä hengissä olevia on enää 5? Jollakin on Diamond Sword. Onko oikeesti? Oh. No. Ai se sua pysäytä. Ei niin, paitsi jos mä tapaan se. Kiva loppu sillä tapaamisella olisi. Kuolaa. Tikkuja. Craftataan jotain. Yes. Joo, leipää. Enää 4 hengissä olevia. Toivottavasti sinä voitat. Saatko sitten jonkun palkinnon? Paljon gemejä. Kuinka paljon niitä saa? No aika paljon. Okay. Eli 100. Kautta DM. Mä tonne mä en halua. Aina kun tuolla on lunta, se tarkoittaa jos sä menet sinne lumeen, se tarkoittaa sulle aika pikaista kuolemaa. Okei. Enää 3 hengissä olevia. Kohta. Täällä me tavataan. Onko se? Joo. Kirjoittiko joku tapaamista? Ei vaan kautta DM kirjoitin minä. Mä sä starttasin Deathmatchin. No mikä tuo paikan nimi? Kokos Island. Juu tonne. Ei. Selvittiin ainakin siihen asti. Vittu. Et sä varmaan kuole. Tai sit sä kuolet. Ei voi tietää. Nyt sul käy huonosti. Mitä sä taas teet? Väännät torttua. Joo.
poika Pysähdy oli. nyt, kultapää. Ting, ting. Vitun gay! Ei! No niin, lopetetaanko tää video? Siitä vaan. No niin, nähdään seuraavassa jaksossa. Jos sitä tulee